Virtalähe on tietokoneen osa, joka muuttaa seinästä tulevan sähkön tietokoneelle sopivaan muotoon. Hyvä virtalähe kestää useita vuosia ja se takaa tietokoneelle tasaisen ja laadukkaan sähkön. Tällä videolla mä ajattelin kertoa hieman asioita, jotka kannattaa ottaa huomioon virtalähettä ostaessa. Ja oikeastaan mennään suoraan asiaan heti intron jälkeen. Eli ensimmäinen asia, jonka mä haluan tähän heti videon alkuun sanoa, on se, että virtalähe ei ole se osa, josta kannattaa säästää. Toki ei tarvitse ostaa sitä kaikista kalleinta virtalähettä, vaan enemmänkin tämä äskeinen lause tarkoittaa enemmänkin sitä, että ei kannata ostaa sitä halvinta, vain koska se on halpa, ja ajatella sillä tavalla, että virtalähteellä ei ole mitään merkitystä, mutta tämä ei pidä paikkaansa. Virtalähe on tavallaan tietokoneen sydän, eli sehän antaa kaiken virran tietokoneen osille. Pahin tapaus, mitä voi tapahtua, on se, että virtalähe poksahtaa, jos se on laaduton, ja siinä samalla voi mennä vaikka muut osat mukaan, kun se antaa vaikka virtapiikin jollekin vaikka näytönohjaimelle ja sitten tulee kallis lasku. Toki tämä on vähän liioittelua siinä mielessä, että aika harvoin tämä tapahtuu, mutta kuitenkin se riski on olemassa, jos ostetaan laaduttomampia virtalähteitä. Nyt katsotaan aloittaa sitten näiden asioiden läpikäyminen wattimääristä. Eli virtalähteessä on oma tietty määrä watteja, missä 6, 20, 7, 20, 7, 50, 8, 50, ei välttämättä näin isoja lukuja, mutta kuitenkin. Mutta se wattimäärä ei tarkoita sitä, että kun sä pistät virtalähteen tietokoneeseen, niin se tietokone kuluttaa sen vaikka 750 wattia tehoa, vaan se tarkoittaa, että se virtalähde pystyy antamaan tietokoneen osille sen verran tehoa. Eli jos tietokone kuluttaa 300 wattia, niin se kuluttaa sen 300 wattia myös isompi tehoisella virtalähteellä, joten siitä tarvii huolehtia. Toinen asia, jonka mä haluan sanoa, on se, että näytönohjaajan valmistajien poverivaatimuksiin tai tehovaatimuksiin ei kannata luottaa, koska heillä ei ole mitään tietoa, onko se sun virtalähe laadukas vai semmonen kiinaroska, joka pamahtaa, jos siihen pistää jonkun semmoisen tehokkaan näytönohjaimen. Eli tämän takia heidän vaatimukset on aika ylimitoitettuja virtalähteille. Ja siis näiden halpojen kiinalaisroskavirtalähteiden, nyt kaikki on kiinalaisia, mutta niiden virtalähteiden takia nämä vaatimukset on sen verran korkeat, koska tietenkään esimerkiksi vaikka Nvidia tai AMD ei halua sitä tilannetta, että ihmiset syyttää heitä siitä, että he on vaikka laittanut vaatimukseksi 300 wattin virtalähteen, mutta sitten se ei kuitenkaan semmoisella kiinalaisella halpa roskalla toimi. Jos sitten puhutaan vähän wattimääräsuosituksesta, niin se riippuu oikeastaan käytännössä siitä, kuinka monta näytönohjainta sulla on koneessa. Yleinen määrähän on se, että on yksi näytönohjaan koneessa, varsinkin jos on esimerkiksi pelitietokone. Joskus voi olla jopa kaksi. Hyvä wattisääntö virtalähteelle on seuraava. Eli jos tietokoneessa ei ole näytönohjainta, niin silloin 400-450 wattinen. Jos tietokoneessa on yksi näytönohjaan, silloin 500-650 wattinen. Jos tietokoneessa on parikin näytönohjainta, niin siinä vaiheessa aletaan kallistua 750-850 wattiin. Sitten enemmän, niin se on jotain luokkaa tonni. Mutta kuka nyt oikeastaan pistää nykyään enää nykymaailmassa tietokoneeseensa jotain 3 näytönohjainta, jos ei puhuta jostain Bitcoinin mainauksesta tai jostain muusta tämmöisestä. Mutta pelaamiskäyttö ainakaan, se on todella harvinaista, että pistetään 3, koska sehän maksaa ihan maltaita. Ja siis vielä pieni disclaimeri tähän näin, eli tämä pätee vain laadukkaisiin virtalähteisiin. Mien puhu mistään Kiinan roskista nyt tällä hetkellä tällä videolla, enkä tulekaan varmaan enempää puhumaan, koska jätetään nyt ne huomiotta, niistä mä en tule tosissaan tällä videolla enää puhumaan. Sitten, jos sä mietit tällä hetkellä sitä, että kuinka paljon sun kone käyttää sitten tätä sähköä niin kuin täydessä rasituksessa, siihen on kaksi tapaa mitata se. Tarkempi on sähkönkulutusmittari, jonka voi ostaa vaikka jostain tämmöistä niin elektroniikkaliikkeestä, todennäköisesti löytyy jostain gigantista Klaus-suunnilta mistä tahansa tämmöisestä. Ja sillä saa sitten tietenkin tarkan lukeman. Se pistetään siis tietokoneen sähköjohdon ja pistorasian väliin, ja siinä näkyy suoraan se lukema, paljon se on, tai paljon se kuluttaa sillä hetkellä tehoa. Toinen vaihtoehto on käyttää netissä olevia laskuja, että nämä ei ole ihan niin tarkkoja, koska ne ei ole niin tarkkoja, ne ei ole laskettu jokaista mahdollista komponenttiyhdistelmää. Mutta kuitenkin mä voin laittaa tuonne descriptioniin linkin yhdelle semmoiselle sivustolle, joka on ihan kohtuullisen luotettava. Se antaa vähän yläkanttiin niitä lukuja, mutta toisaalta parempi niin päin kuin että se antaisi alakanttiin, jolloin niin hankit virtalähteen, jos ei riitä teho. Sitten me voitaisiin puhua vähän virtalähteiden hyötysuhteesta. Hyötysuhde tosiaan kertoo sen, että kuinka suuri prosentti virtalähteen seinästä otettavasta sähköstä muuttuu niin kuin tietokoneen käytettävän muotoon. Eli osahan muuttuu tosissaan lämmöksi, jolloin se hyötysuhde ei ole niin hyvä. Ja tähän on olemassa luokitus, joka käyttää nimeä 80+. Tässä on 6 erilaista tasoa. 80+, 80+, bronssi, silveri, gold, platinumi ja titanium. Ja yleisimmät tasot näissä virtalähteissä on bronssi ja goldi. Mitä korkeampi taso, sen parempi se hyötysuhde. Ja tämä on aika yksinkertaista sinänsä. Esimerkiksi niin kuin 80 bronssi
tason virtalähteen hyötysuhde 50% käytöllä on oltava vähintään 88% tämän standardin mukaan. Koldi-tasolla se on vähintään 92%. Kannattaako tämmöinen Koldi-tason virtalähde ostaa sen bronssin sijaan? No, tähän menoksesta voi antaa semmoista yksinkertaista vastausta, mutta esimerkiksi jos niin kun suunnittelee käyttöä sitä virtalähdettä vaikka 5 tai 10 vuotta, jos on niin kun tosissaan laadukas, osa laadukkaista virtalähteistä on 10 vuoden takuulla, niin siinä vaiheessa se on oikeastaan ehkä kannattavaa rahallisestikin. Mutta mä en oikein mielellään anna minkälaista suositusta suuntaan tai toiseen tässä asiassa. Ja sitten vielä tämä asia, joka liittyy vähän wattimäärin, eli tietokoneen tehonkulutuksen ja sen powerin wattimäärän väliin kannattaa jättää semmoinen noin 100 wattin puskuri vähintään, koska hyötysuhde virtalähteessä on yleensä noin 50% kohdalla. Eli jos vaikka on 800 wattinen virtalähde, niin se paras hyötysuhde on 400 wattin kulutuksen kohdalla. Ja sitten kun aletaan hiljalle lähestymään sitä niin kuin maksimikäyttövattimäärää, niin se alkaa se hyötysuhde sille hiljalle laskemaan ja silloin se menee aika paljon huonommaksi kuin mitä se voisi olla sillä huipulla. Ja samoin, jos virtalähde joutuu koko ajan niin kuin toimimaan täydessä rasituksessa, eli täydessä siinä wattimäärässä, niin se rasittuu erittäin kovasti ja silloin se myös herkemmin hajoaa. Joten siinä mielessä on parempi jättää se pieni puskuri ja maksaa pikkasen enemmän siitä isommasta virtalähteestä kuin jäädä rannalle ruikuttamaan sen takia, koska virtalähde hajosi. Nyt on oikeastaan käyty kaikki niin kuin monimutkaisimmat asiat läpi, ja toivottavasti nyt olette ymmärtänyt kaiken, mitä mä oon tähän mennessä sanonut, vaikka jos tuosta vaikka aloittelijoita tai mitä tahansa. Mä oon yrittänyt sanoa mahdollisimman yksinkertaisesti nämä kaikki asiat, ja toivottavasti nämä videolla olevat kuvat ja kaikki muut hienot esimerkit näyttää tarkemmin, mitä mä tarkoitan. Mut sit voidaan puhua vähän vähemmän monimutkaisista asioista, ja ensimmäisenä on modulaarisuus. On olemassa modulaarisia virtalähteitä, puolimodulaarisia virtalähteitä ja kiinteillä kaapeleilla olevia virtalähteitä. Ja varsinkin tämä viimeinen varmaan antoi vinkin, mistä on kyse. Eli kiinteillä kaapeleilla oleva virtalähde on semmoinen, missä kaapelit on kiinteästi kiinni virtalähteessä. Puolimodulaarinen taas tarkoittaa sitä, että miksi prosessorin ja emolevyn virtakaapelit on kiinteästi kiinni virtalähteessä, mutta esimerkiksi kovalevyn virtakaapeli tai Molex-liittimet, ne ei ole. Ne saapii niin kuin irti. Ja sitten modulaarisessa kaikki on irrotettavissa. Ja modulaarisuuden hyötyhän on tosiaan se, että sillä tavalla tietokoneen sisuksesta saapi siistimmän näköisen. Kannattaa kuitenkin pitää mielessä, että modulaariset virtalähteet maksaa enemmän, joten se on vähän jokaisesta henkilöstä riippuu se, että haluaako ottaa modulaarisen virtalähteen, joka maksaa pikkasen enemmän ja jonka ansiota saa koneen siistimmäksi, vai kiinteällä kaapeleilla olevan halvemman virtalähteen, joka taas ei ole niin siisti, mutta säästää rahaa. Ja mä en taas tähänkään asiaa oikein hirveästi itse rupea suosittelemaan mitään suuntaan eikä toiseen. Henkilökohtaisesti modulaarisuus on ihan ok juttu, mutta toisaalta mä en ole itsekään varma, kumpaa mieltä mä oikein olen. Tämän hetken suosituimmat ja myydyimmät mallit on tietyllä tavalla standardikokoa siinä mielessä, että esimerkiksi koneen taakse kun pistetään se laatikko kiinni, niin siinä on ruuvinpaikat oikealla kohdilla. Eli virtalähteiden koko voi vaihdella, mutta se lähinnä on pituussuunnassa. Eli siinä mielessä kannattaa katsoa, kun sä oot virtalähettä ostamassa, että mahtuuko se virtalähde koteloon. Koska osa esimerkiksi pienemmistä koteloista on suunniteltu tietyn mittaisille virtalähteille, ja silloin tietysti isommat ei mahu ilman esimerkiksi kovalevykehikon irti ottamista, tai ihan oikeastaan muutenkaan ei välttämättä mahdu. Yleensä kotelo myyntisivulla lukee, että miten iso virtalähde siihen mahtuu, joten kannattaa tästä näin tarkistaa se, ja varmistaa, että se varmasti mahtuu. Mutta nyt voitaisiin puhua vähän hyvistä ja huonoista virtalähteistä, niin markkinoilla on ihan älyttömästi erilaisia virtalähteitä, osa on niistä hyviä ja osa on huonoja, joten toivottavasti tämä osio auttaa vähän niin kuin selventämään, mitkä on hyviä ja mitkä on huonoja. Ja mun mielestä ehkä paras tapa selvittää tämän on puhua jokaisesta suositusta virtalähevalmistajasta pikkasen nopeasti tässä ja kertoa, mitkä niistä on hyviä ja mitkä huonoja. Joten jos aloitetaan vaikka aakkosjärjestyksessä, niin ensimmäisenä on Corsairi. Corsairilla on ihan älyttömästi erilaisia sarjoja tai malleja myynnissä, ja osa niistä on hyviä ja osa huonoja. Eli mitkä niistä on huonoja, mitä mä en suosittele ottamaan, niin on tällä hetkellä suosittuja VS-sarja, CS-sarja ja CX-sarja. Eli nämä näin kolme on tällä hetkellä varmaan niin kuin myydyimpien virtalähteiden joukossa ehdottomasti, ja mä en voi oikeasti suositella niitä, siis ne on ihan ok, sanotaanko näin, mutta ne ei ole hyviä tai laadukkaita, niin laadukkaita, että mä pystyisin suosittelemaan niitä tällä videolla. Varsinkin jos puhutaan hinnasta, pikkasen jos panostaa vaikka 5 tai 10 euroa lisää virtalähteeseen, saapi semmoisen oikeasti laadukkaan virtalähteen, joka tulee siis tällainen kohtana suosituksissa myöhemmin tällä videolla esille. Mutta sitten Corsairilla on myös niin kuin laadukkaita virtalähteitä, ja nämä on AX, HX ja RM-sarjojen virtalähteet. Näissäkin on toki tietysti sitten eroja pikkasen laadussa, mutta ne on kuitenkin niin kuin luotettavia ja hyviä virtalähteitä, ja näitä minä voin suositella kenelle tahansa.
Sitten seuraavana EVGA. Ja myös EVGA myy hyviä sekä huonoja virtalähteitä. Huonoja on EVGAn 80 plus ratingillä olevat virtalähteet, B-sarjan virtalähteet ja BGU-sarjan virtalähteet. Eli nämä on tosiaan halvemman pään virtalähteitä ja mä en oikeastaan näitäkään voi suositella kenellekään oikein, koska ne ei ole niin hirveän laadukkaita. Ja sitten EVGAn hyvät on Supernova-nimikkeen alla tai mallinimikkeen alla. Siellä on G2, G3, mä en nyt muista enempää näitä mallinimiä ulkoa, mutta ne on ylipäänsä laadukkaita. Ne on Seasoninkin valmistamia ja sen myötä ne on myöskin oikeasti laadukkaita ja hyviä, varsinkin hintaan nähden. Ja sitten päästäänkin just siihen Seasonickin. Eli Seasonickilla on tällä hetkellä oikeastaan myynnissä vain laadukkaita virtalähteitä. Kalliimmat on toki tietenkin parempia ja laadukkaampia, mutta myös nämä halvemmat, kuten esimerkiksi S12.2 ja M12.2, on tarpeeksi laadukkaita, että mä pystyn niitä ehdottomasti tällä videolla suosittelemaan. Joten Seasonick on turvallinen valinta, minkä tahansa se valijat. Ainakin tällä hetkellä tilanne voi muuttua tosin tulevaisuudessa. Ja viimeinen on XFX, jonka virtalähteitä me on aikaisemmin suositellut, kun joku on kysynyt miksi konepaketteja, koska ne on ollut hintalaatuisuutta loistavia. Eli niillä on ollut halpoja virtalähteitä, jotka on silti ollut niin kuin laadukkaita, ja parhaimmillaan niillä oli niin kuin halvin hyvä virtalähde. Tosin tämä ei enää nykyään pidä paikkansa, koska ne on muuttanut omia mallistoja. Ja tällä hetkellä XFX enimmäkseen myy virtalähteitä, jotka on täysin laadukkaita, ja niitä voi vaan suositella joka ikiselle. Markkinoilla on siis paljon erilaisia hyviä malleja hyviltä valmistajilta, mutta mitkä on sitten semmosia, mitä mä oikeastaan itse henkilökohtaisesti erityisesti suosittelisin. Halvin hyvä virtalähe ja laadukas virtalähe Suomessa on tällä hetkellä Seasonickin S12.2. Toinen M12.2, eli käytännössä melkein nämä on sisarmalleja siinä mielessä, että M12.2 ja S12.2 ero on lähinnä modulaarisuudessa, eli M12.2 on modulaarinen. 520-wattisella S22 virtalähteellä on hintaa 67 euroa, jota se on varsin maltillinen hinnassaan. Ja Seasonickiltahan mä sain tätä videota varten tuon 620-wattisen M22-mallin, joka on siis ihan yhtä hyvä kuin 520-wattinen, mutta vain 100 wattia isommalla wattimäärällä. Joten siinä mielessä se on kanssa hyvä vaihtoehto, se maksaa pikkasen enemmän kuin nämä aikaisemmin mainitut, mutta toki siinä on sitten enemmän myöskin watteja. Ja sitten mä sain Corsairilta tosissaan RM750X:n, ja mä halusin ottaa tämän näin semmoisen vertailukohdaksi tähän Seasonickin rinnalle sen takia, koska Corsair on esimerkki siitä, mikä on niin kuin hyvä ja todella laadukas, mutta samalla myöskin kallis virtalähe, kun taas Seasonick on sitten halvempi, mutta silti hyvä ja laadukas. Toki Corsair on laadukkaampi, mutta se kuitenkin on tarpeeksi laadukasta ja Seasonickin me voin sitä suositella. Mitä lisäominaisuuksia saapii siitä, että niin kuin virtalähe maksaa enemmän, ja tässä tapauksessa vaikka tätä Corsair, jos verrataan niin kuin suoraan Seasonickiin. Hintahan tällä Corsairilla on siis tosissaan 135 euroa, mutta 550-wattinen versio tästä näin on 115 euroa, joten se ero on noin 50 euroa. Corsairissa on parempi hyötysuhde, goldi, kun taas sitten Seasonickissa on pronssi. Corsairissa on 10 vuoden takuu 5 vuoden sijaan, eli Seasonickissa on 5 vuotta ja Corsairissa 10 vuotta. Tässä näin näkyy taas sitten se laadukkuus vähän. Corsairissa on vähän laadukkaammat osat virtalähteen sisällä. Corsairissa on niin kuin enemmän virtakaapeleita. Eli sillä nyt ei ole niin kuin käytännössä merkitystä hirveästi tavalliselle käyttäjille, koska molemmissa niitä on kuitenkin tarpeeksi niin kuin tavalliselle käyttäjille, mutta esimerkiksi Corsairissa on pikkasen enemmän 100 virtakaapeleita ja moleksikaapeleita, jotka tulee sitten tarpeeksi, jos sulla on paljon esimerkiksi kovalevyjä koneessa. Corsairilla nämä kaapelit on niin kuin ns. Siistimmän näköisiä, siellä ei ole esimerkiksi värillisiä virtakaapeleita, kuten esimerkiksi Seasonickin virtalähteessä näkyy. Ei kaikissa, mutta siis nimenomaan tässä virtalähteessä Seasonickilla. Mutta siis tässä näin kanssa huomaa sen vähän niin kuin kalliimman hinnan, että myöskin panostetaan niin kuin niiden kaapeleiden ulkonäköön. Mulla on valkoinen virtalähe, minkä mä sain, ja kaapelit on valkoiset, ne on siistit, niitä on helppo laitella silleen hienosti koneen sisälle. Mutta Seasonickilla se vähän olisi hankalampaa, koska ne johot ei ole niin hienon näköiset. Modulaarisuus. M12 on myöskin modulaarinen, joten siihen tää ei päde, mutta S12 puolestaan taas sitten ei ole modulaarinen, joten tässä kanssa näkyy pikkasen se hintaero. Eli siis niinku kaikissa muissakin komponenteissa ja asioissa yleensä kalliimpi on yleensä laadukkaampi ja parempi, mutta niissä on sitten tietenkin kalliimpi hinta. Onko tää vörtti? Se riippuu ihan siitä, minkä budjetin konetta sä oot ostamassa, joten mä en oikein voi suositella niinku tiettyjä virtalähteitä tietylle hintaluokalle. Lähinnä budjettikoneisiin tää Seasonick on hyvä. Tämä mikä on siis Seasonick S12.2 tai M12.2. Kun taas sitten vähän niin kuin esimerkiksi vaikka tonnin ylöspäin, niin siinä vaiheessa mä alkin panostamaan myös virtalähteeseen vähän enemmän ja ottaisin esimerkiksi vaikka EVGan Supernovan tai sitten Corsairin RM-sarjan virtalähteen. Nämä on niin kuin hyviä semmoisia suosittuja ja luotettavia versioita näistä virtalähteistä.
Ja siis vielä painotan tähän videon loppuun, että virtalähde ei ole se osa, mistä haluat säästää. Älä ota sitä halpaa virtalähdettä, joka on Kiinan romu, koska se ei tule kestämään todella isolla todennäköisyydellä. Se voi kestää. Todennäköisesti tämänkin videon kommentteihin tulee ihmisiä, jotka sanoo, että mulla on ollut huono virtalähde jo pitkään ja se on toiminut hyvin. Okei, se toimii, mutta eri asia on sitten, että miten kauan se toimii. Ja silleen. Ja se todennäköisesti vain yksinkertaisesti halvimmilla virtalähteillä hajoamiseen on paljon suurempi kuin laadukkailla. Ja mä en ainakaan henkilökohtaisesti halua ottaa sitä riskiä, että mulla menee kone, niin kun kone hajoaa sen takia, että mulla oli huono virtalähde. Mutta joo, tosiaan tämä video vastasi kaikkiin teidän kysymyksiin. Ja tosiaan tuonne kommentteihin saapi laittaa kysymyksiä niin kuin virtalähteisiä sun muuhun liittyen. Toki mä yritän vastailla siihen mahdollisimman monelle. Ja samalla myöskin voi laittaa vähän mielipidettä, oliko tämä video hyvä vai huono. Ja jos on kritiikki, niin laittakaa ihmeessä tuonne alas. Kiitos kun katsoit tätä videon, tykkää, kommentoi ja harkitse jopa tilaamista, jos tämän kanavan sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens.